Moi! Tiesitkö, että viime aikoina Kiinassa on tapahtunut jotain aivan poikkeuksellista? 10 000 ihmiset lähti sieltä marraskuun lopussa kaduille vaatimaan kevennyksiä koronarajoituksiin. Viranomaiset oli määränneet kauppoja, tehtaita, kouluja ja kokonaisia asuinrakennuksia karanteeneihin jo vuosien ajan ja kansalaiset oli kyllästyneet näihin sääntöihin. Tällä videolla mä kerron, mitä noi mielenosoittajat on saaneet aikaan, ja lisäksi mä juttelen Pekingissä asuvan Kirsin kanssa siitä, että millaista elämä on ollut tuolla maailman tiukimpien koronarajoitusten alaisuudessa. Tää on Yle Mix. Maailman ekat koronatapaukset löydettiin Kiinasta melkein 3 vuotta sitten, ja siellä päätettiin heti ottaa käyttöön tällainen nolla-covid-linja. Eli yksikin koronatartunta oli viranomaisten mielestä liikaa. Tämä linja tarkoitti sitä, että keinot ton taudin leviämistä vastaan oli ihan överitiukkoja. Kiinassa asetettiin esimerkiksi sellainen sääntö, että jos joltain asuinalueelta löytyy 2 koronatartuntaa, niin kaikki sen asuinalueen 1000 asukkaat laitettiin karanteeniin, kunnes jokainen niistä teki negatiivisen testin. Ja noi eristykset saattoi kestää pisimmillään viikkokausia. Nämä tiukat säännöt teki ihmisten elämästä myös tosi epävarmaa. Et koskaan ei voinut tietää, milloin oma asuintalo, koulu tai koko kaupunki menee pitkäksi aikaa kiinni. Ja vaikka monessa muussa maassa tänä vuonna koronasäännöt on alkaneet keventyä, niin ei Kiinassa. Siellä toi ihmisten elämän rajoittaminen jatkuu ihan viime päiviin saakka. Katsotaan kohta, mikä sai Kiinan toiminnan muuttumaan, mutta ennen sitä puhutaan tyypin kanssa, joka tietää, että miltä tuntuu elää maailman kovimman koronakurin keskellä. Hän on Ylen toimittaja Kirsi Crowley, hän asuu Pekingissä, ja mä kysyin häneltä, että miltä on tuntunut elää eristyksissä. Se arki oli hyvin stressaavaa, koska nämä koronarajoitukset olivat osa meidän jokaisen arkipäivää. Koko ajan täytyy olla huolissaan siitä, että ei välttämättä itse siitä viruksesta, vaan siitä, että on joutunut näiden rajoitusten uhriksi. Ja jos esimerkiksi menee kauppaan ja siellä olisi joku samaan aikaan, jolla oli todettu tartunta, niin saattaa itsekin joutua tämmöiseen karanteenikeskukseen pitkäksikin aikaa. Jokaisen kaupan ja ravintolan edessä ja jopa takseissa oli sellaiset QR-koodit, ja meillä on kaikilla kännykässä terveyssovellus, jossa me joudutaan skannaamaan sitten se. Ja nyt se näyttää, että mulla on vihreä koodi, mulla on tehty testi ja mä voin mennä sisälle. Ja näiden avulla viranomaiset tietää, missä minä olen ollut, koska olen skannannut tämän oman terveyssovellukseni. Minäkin asun yhdessä tuollaisista takana näkyvistä kerrostaloista, ja eräänä päivänä jouduin sitten 5 päiväksi karanteeniin, koska meidän talossa yhdellä ihmisellä oli koronavirus, joten koko meidän talon väki joutui olemaan karanteenissa 5 päivää. Me ei saatu lähteä ulos. Siinä oven takana kävi joka päivä suojapukuun pukeutuneet ihmiset ottamassa koronatestin. Ja sitten ruokaa sai tilata ulkoa ja se tuotiin siihen oven taakse. Ja sen lisäksi olen ollut tuolla hotellikaranteenissa useamman kerran, koska aina maahan tullessa on pitänyt olla sellaiset 2 viikkoa, joskus jopa 3 hotellikaranteenissa. Olet ihan yksin siinä huoneessa. Jälleen kerran he käyvät tekemässä koronatestejä siinä ovella suojapukuihin pukeutuneena ja he tuovat oven taakse ruoan, mutta sieltä huoneesta ei saa poistua. Ei ole siis mikään ihme, että kiinalaiset alkoivat vähitellen olemaan aika kyllästyneitä näihin tiukkoihin sääntöihin. Ja sitten samaan aikaan tapahtui 2 asiaa, jotka sai kiinalaisten sisällä kasvaneen turhautumisen kuohumaan yli. 1. Urumqissa syttyi marraskuussa tuhoisa kerrostalopalo, jossa sai surmansa ainakin 10 ihmistä. Koronarajoitusten takia paloautot ei päässyt paikalle tukahduttaa niitä liekkejä, eikä ihmiset päässyt pakenemaan sieltä palavasta rakennuksesta. Tämä ei valitettavasti ole ainoa esimerkki siitä, kun Kiinassa on kuollut ihmisiä koronarajoitusten, ei siis viruksen, vaan rajoitusten vuoksi. Siis esimerkiksi ihmisiä ei ole päästetty lähteen kotoa sairaalaan, vaikka ne on ollut tosi kipeitä. 2. Jalkapallon maailmanmestaruuskisat alkoi ja kuvat niistä levisi myös Kiinaan. Kiinan viranomaiset, jotka usein vääristelee totuutta, kun ne puhuu heidän maan kansalaisille, on tähän asti väittänyt, että muualla maailmassa ei osattaisi hoitaa koronaa. No, sit kun kuvat Katarista levisi, niin kiinalaiset näki, että toisin kuin heille on väitetty, muu maailma on ihan kunnossa, kokoontuu isolla porukalla, samaan aikaan kun he taas vuorostaan istuu tiukasti karanteenissa. Ja silloin monilla kiinalaisilla tuli mitta täyteen. Useissa kaupungeissa eri puolilla Kiinaa jengi lähti kaduille.
Tiukkoihin sääntöihin kyllästyneet ihmiset vastusti Kiinan hallinnon nolla covid-linjaa. Ja osa meni jopa niin pitkälle, että vaati maan johtajan Xi Jinpingin eroa. Xi Jinpingin arvostelu Kiinassa on tosi harvinaista. Kiinaa hallitsee yksi porukka, eikä siellä ole esimerkiksi vaaleja, joiden avulla kansalaiset pääsis vaikuttaa siihen, että ketkä siellä on vallassa. Ja toi hallitseva porukka on Kiinan kommunistinen puolue, joka pitää tarkasti silmällä kansalaisiaan ja valvoo, ettei kukaan yritä horjuttaa niiden valta-asemaa. Sen takia on tosi poikkeuksellista, että noi mielenosoittajat meni niin pitkälle, että ne vaati ton presidentin eroa. Noi mielenosoitukset alkoi pari viikkoa sitten, joten mikä tilanne siellä Kiinassa on sitten tällä hetkellä? Mä kysyin tätä Kirsiltä. Tilanne täällä Kiinassa on nyt aivan päinvastainen kuin vielä viikko pari sitten. Nuo monta vuotta jatkuneet tiukat koronarajoitukset ovat nyt ohi. Ravintolat ovat avautuneet, kaupat ovat avautuneet, puistoihin pääsee. Koulutkin varmaan kohta avautuvat niin, että lasten ei tarvitse opiskella etänä. No, olo on tavallaan helpottunut siitä, että nämä vuosien rajoitukset ovat ohi, mutta samalla myös jollain tavalla väsynyt, kun huomaa, että miten epänormaalissa todellisuudessa me ollaan eletty näissä rutiineissa, että me ollaan jouduttu käymään koko ajan testissä ja huolestumaan siitä, että joudummeko karanteeniin. Ei niinkään huolissaan viruksesta, vaan niistä rajoituksista. Mutta koronavirus leviää täällä nyt, kun nollatoleranssista luovuttiin. Minäkin tunnen aika monta ihmistä, jotka parhaillaankin sairastavat koronaa. Kiitos, kun katsoit tämän videon. Jos tykkäsit tästä, niin paina tykkään-nappia ja käy samalla kertoon kommenteissa, että mitä sä haluaisit nähdä täällä meidän kanavalla jatkossa. Ja muista tilata meidän kanava. Me nähdään ensi kerralla. Moikka!